Moi. Mä tiedän, tää setuppi ei oo mikään paras. Mut täällä mennään. Mulla on tuntimäärällisesti aika pitkä päivä takana. Mä en oo missään duunissa siis ollut. Olen opiskelija. Niistä asioista ei sen tarkemmin enempää, paitsi että juuri nyt, miksi mä puhun, liittyy huijarisyndroomaan, liittyy alemmuuskompleksiin, heikkoon itsetuntoon. Kun tekee ryhmätöitä, kun pitäisi olla ikään kuin luova. Ja metsi parhaimmillaan mä pystyn siihen todella hyvin, jos mä en rohkeuden ja innokkuuden tilassa. Mut tänään esimerkiksi, tänään on maanantai. Ja mulla on takana semmonen viikonloppu. Hyvin peruskaavaa, mallintavaa niin sanotusti viikonloppu takana. Eli istuin perjantai-illasta aina maanantai-aamuun kämpilläni. Kattelen urheilua, sarjoja, heitellen tikkaa. Ja ihan tosiaan en poistunut, en käynyt pihalla kertaakaan sinä aikana. Mulla on valtava ero ikään kuin mun arjen sisällön ja viikonlopun sisällön välillä. Kun puhutaan viikonlopusta, kun puhutaan vapaa-ajanvietosta, se vaatisi itseohjautuvuutta, se vaatisi oma-aloitteisuutta. Ja tiedättekö mitä? Se on ihan hurjan vaikeeta. Tällä ei parikymppisenä. Mun tapauksessa mä oon elänyt nuorena siten, että mä oon nähnyt koulukavereita. Oikeastaan oikein muitakaan frendejä loma-aikoina tai viikonloppuisin. Mä oon kasvanut siihen ja mä oon oppinut siihen, että on normi. Että mä pelailen videopelejä ja olen omissa oloissani. Ne vapaa-ajat, loma-ajat ja sit kun sitä itsenäistyy ja yrittää aikuistua ja pärjätä tässä maailmassa. Niin sitä on toisinaan aika yksinkertaisissakin asioissa niin isojen haasteiden edessä. Kuten tässä. Se on kummallinen dilemma, että sulla on, tai puhun nyt itsestäni tietysti tässä omasta kokemuksestani, tässä nykyisessä kaupungissa, jos mä opiskelen, mä oon asustellut jo aktiivisesti kohta semmoitteet 3 vuotta. Ja siinä ajassa, siis käytännössä mä oon muuttanut suoraan omilleen kaupungista toiseen kaupunkiin, ja sitten mä en tuntenut ketään. Ja sosiaalisella puolella voispa sanoa, että asiat on mennyt aika mallikkaasti. Et on tullut harrastettu liikuntaa ja on tullut käyty bileissä ja on tullut tehty frendejä ja oikeasti ihan nimenomaan ystävyyssuhteita tässä vuosien aikana. Mut sitten kun puhutaan ystävyyssuhteessa, ihmissuhteessa, vastavuoroisuudesta, ja mä tiedän toi tolppa, se häiritsee mua, se häiritsee ehkä jotain teistäkin, mutta mä en saa sitä nyt millään pois, se nyt sattuu olemaan tossa. Niin semmoinen asia kuin vastavuoroisuus. Sen kanssa mä kamppailen edelleen. Mulla on ihmisiä, jotka oikeasti on mulle tärkeitä. Sen takia myöskin
mun kädet ajautuivat juuri mun rintakehälle, koska mä ihan tunnen näin. Sellainen lämmin aalto pyyhkäisee aina keho yli ikään kuin. Kun mä ajattelen mun läheisimpiä frendejä. Se on kummallinen juttu, kun sä järkipuolella tiedät ihan saletisti, että sä todellakin oot arvokas tyyppi ja sun seurassa todella pidetään ja sun ei tarvii niinku tehdä ihmissuorituksia, sun ei tarvii mielistellä, nuoleskella, sun ei tarvitse feikata itsestäsi mitään. Ja silti on tyyppejä, jotka tykkää viettää sunkaan fiiliksistä riippumatta, elämäntilanteesta riippumatta, niin aikaa sunkaan. Ja sit kuitenkin kun tunnepuoli ja se itsetuntopuoli on rikki, ja kun sitä viettää aikaa omissa ajatuksissaan, sitä alkaa tekemään suht yksinkertaisista jutuista hyvin mutkikkaita, siis hyvin kompleksisia, hyvin jopa dramaattisia. Sitä yhtäkkiä ottaa paineita ihmissuhteista ja siitä, että sitä pitäisi ylläpitää ja pitäisi nähdä tuota ja tätä ihmistä. Ja sitten mä oon vähän semmoinen ihminen, että mulla on jotain neuroottista piirrettä varmaan, mutta mä jotenkin ajattelen ihmissuhteita sitä kautta, että mun pitäisi jotenkin tasapainoisesti viettää vähän niin kuin kaikkien läheisten friendien kanssa aikaa. Että vuorotella ikään kuin. Mulla on jostain syystä tapana vähän niin kuin ryhmitellä. Ei vertailla niitä ihmisiä, mutta mä muodostan jo siitä pelkästään paineita, että mä käyn mielessäni läpi kaikki ihmiset, joiden kanssa mä haluan nähdä pitkästä aikaa. Ja siitä tulee heti miten, kun tuolta vaan ajattelee semmoinen, tulee ajatus, että tää on liian työlästä. En jaksa nähdä vaivaa, en edes laita sitä viestiä. Tällä hetkellä juuri nyt paraikaa maanantai-iltana, iltapäivänä, mä oon kampuksella. Ja mä oon pettynyt siihen, miten mä elän mun elämää. Lähes päivittäin mä kun herään tai pysähyn jossain hetkessä havainnoimaan, että mä en elä itselleni. Et itse asiassa mä edelleen teen jotenkin hallaa itselle. Mä elän edelleen itsesabotaasin kautta. Mun kaikki sosiaalisuus on joko opintoja, erinäisten vastuuhommia tai muiden ihmisten varassa. Tällä hetkellä mua harmittaa pirusti se, että mä luo itselleni mukavia kokemuksia. Että mä en vietä aikaa ihan ihmisten kanssa vapaalla. Tässä on kyse pohjimmiltaan siitä, jonka mä huomaan aika ajoin erinäisissä porukoissa, että mä ihan fyysisesti erkaannun muista ihmisistä tai ihmissuhteessa. Jokin aika sitten mä tapasin uuden tyypin. Me bondattiin ja meistä tuli aika välittömästi frendejä. Se kuuluisa yhteys, se kemia, se löytyi vaivattomasti tuosta noin vaan. Sitten mä käsittelin tätä ihan terapiassakin. Tokasin sillä viikolla, kun mä innostuin tästä ja
vietin aikaa enemmän tämän ihmisen kanssa, niin mä puhuin siitä, kuinka mua siinä kohtaa alkoi parin päivän jälkeen pelottamaan se liiallinen siis lähestyminen ja semmoinen tutuksi tuleminen ja varsinkin se, että siinä alkoi tapahtumaan semmoista kiintymystä toiseen. Ja mulle luonnollista edelleen nähtävästi tuommoisessa tilanteessa on perääntyä, ainakin hetkellisesti. Sen viikon jälkeen mä en ole ollut oma-aloitteinen. Sen viikon jälkeen mä oon ottanut etäisyyttä, vaikka mitään syytä sille ei ole. Mulla on siis aika isot suojamuurit. Mä kykenen avautumaan, mä kykenen paljastamaan jotain herkkiä puolia itsestäni, olemaan haavoittuvainen hetken aikaa ihmissuhteissa. Mutta ehkä mä sitten teen sen liian nopeasti. Tai ehkä mä vaan ahdistun siitä, että jotenkin mun oletukset mun loppuelämän yksinäisyydestä ja ulkopuolisuudesta näyttääkin olevan epätotta, siis kääntyvän valheelliseksi oletukseksi. Elämässä kaikista tärkeintä on yhteys itteensä. Ja mua häiritsee tällä hetkellä, kun tuolla availlaan ovia. Pidetään tauko. Jatkuu hällä väliä tuossa oven ulkopuolella, tämän studion ulkopuolella olevista ihmisistä. Aivan sama vaikka mun avautumiset kuuluvat heille. Mä tarkoitus julkaista tätä kuitenkin teidän kaikkien nähtäville. Mut se yhteys itteensä. Mä oon osin sen kadottanut jo tovi sitten. Mä en usko itteni tarpeeksi. Ja mulla on valtavana tavoitteena tänä vuonna ja koko loppuelämää niin kyetä päivittäin pysähtymään sen äärelle, mitkä on mun tarpeet, prioriteetit ja halut. Ja nimenomaan semmoiset tarpeet ja halut, jotka tuo mulle hyvinvointia lisää. Esimerkiksi tänään mä haluaisin mennä pelaa sulista. Mutta mä haluaisin siihen seuraa. Tuttua seuraa. Mulla oli ajatuksena kysyä yhtä frendiä mukaan. Mä en saa sitä aikaiseksi. Mä en uskalla toimia. Mikä sen pelottaa? Helppo vastaus olisi, että hylätyksi tuleminen, yksin jääminen. Se, että välittömästi kokee olevansa arvoton, jos toiselle ei syystä tai toisesta kävisikään ehdotus. Aika klisee siis, mutta osittain pitää mun kohdalla paikkaansa. Mutta tuosta ulkopuolisuudesta. Koko elämän mittapuulla mä oon kokenut vaan yhteyttä ja siis yhteenkuuluvuutta eri sosiaalisissa ympäristöissä mun perheeseen, mikä on mahtava homma. Siitä on kiitollinen. Ja hetken aikaa näissä opiskeluympyröissä. Siinä on alkuhuuman kohdilla. Mutta en mä näin aikuiselämässä ole vielä löytänyt omaa sosiaalista paikkaani, semmoista turvaa,
semmoista, josta tulee välittömästi ja pysyvästi varma tunne. Taas kuuntele, onko siivoja mahdollisesti vaikka tulossa tänne studioon. Tuskinpa. Harmittavaa, että mulla ei ole ympäristöä, jossa mä voisin rauhassa ilman muiden häiriötä puhua ääneen, avautua videolle mun asioista. Se on superarvokasta semmonen mesta. Mutta semmoista ei ole tällä hetkellä meikällä olemassa. Oma kämpä, taloyhtiö, seinät ja lattiat on paperiohutta ja sieltä perus korkean puheäänenkin erottaa naapurista. Joten ei kiitos, ei kiitos. En halua naapureille jakaa tämmöstä. Mieluummin YouTubeen. Moni voisi sanoa, että ryhdistäydy. Moni voisi ajatella, että säälittävää. Että sulla on asiat vaikuttaa olevan perushyviä. On sitä tätä Että ei kun vaan lähde liikenteeseen ja tee asioita. Kyllä mä sitä yritän itsellenikin opettaa. Mutta sit kun on niitä menneisyyden kokemuksia, on pohjalla vaan se, että mä en omana ittenäni riitä tai kuulu mihinkään porukkaan. Et mä en ole varsinaisesti osa sitä. Mä voin olla hetkellisesti mukana. Mä oon säälistä mukana. Tai mä oon sitä vähän ulkoisesta käskystä mukana. Mutta en mä koe. Se on hurjaa, että jotenkin sitä ihminen rajoittaa omaa elämäänsä ja omaa toimintaansa omien kokemusten ja uskomusten takia. Mä en esimerkiksi eilen tajusin tämmöisen homman. Mulla on hyvin harvoin tulee tilannetta vastaan, jos joku ihminen kysyy minua suoraan mukaan johonkin vapaa-ajan rientoon. Johonkin tapahtumaan, harrastukseen sun muuhun. Mutta kun niin tapahtuu, ja kiitos, että niin tapahtuu, kiitos jollekin, niin se on aina yhtä hätkähdyttävä, suorastaan ällistyttävä tilanne meikälle. Tämä on tosi vaikea siinä hetkessä uskoa, että kuulinko mä oikein. Että minä? Sä haluat nimenomaan mut mukaan. Se tuntuu hullulta. Se tuntuu minusta semmoiselta sosiaaliselta tunnustukselta. Se tuntuu epärealistiselta, tuommoiset tilanteet. Mutta ihan vaan siksi, koska se vastavuoroisuus puuttuu, koska minä en vastaavaa tee muille ihmisille. Minä en kysy spontaanisti nykyisin ketään mihinkään messiin. Hyvä edes, että tajuan, että tommonen mahdollisuus olisi nähdä frendejä vapaa-ajalla. Käydä peruskävelyllä tai kaupungilla tai parilla alueella tai käydä sporttaamassa tai ihan vaan kyläillä toisten luona. Kun en mä tupaa tekemään tommoista. Mä niin kovasti haluaisin. Mulla esimerkiksi isona haaveena kutsuu frendejä viettää iltaa mun luokse pelaamaan lautapelejä, heittämään dartsia, katsomaan vaikka urheilua. Mut
Mulla on tosi iso kynnys siihen. Se tulee niinkin yksinkertaisesti ja hölmästä ajatuksesta kuin, että kukaan ihmeen mukaan tulisi paikalle. Vaikka samalla järkipuoli mulle sanoo, että hei, todella moni, todella mielellään tulisi mun tykö. Olenhan mä ihan keskustelukykyinen ja mukava ja aika aito ihminen. Jonka mä koen, että on helppo viettää aikaa. Mutta niin. Mä jotenkin tunnen olevani tämän hetkessä elämässä jossain murroskohdassa. Semmoisessa, jossa koska mua alkaa jo turhauttaa ja ottaa päähän tää mun vitkuttelu ja eristyneisyys. Se, että mä en ikään kuin ole hereillä. Ja kyllä, mulla on todettu jotain perus mielenterveysongelmia, jotka nykyään on aika hyvässä kuosissa ja käyn terapiassa ja on ihmisiä, joihin ottaa yhteyttä, jos mulla on vaikka vaikea tilanne elämässä. On. Ei siitä niinku huolta. Mutta ihan hyvä vaan tuo ilmi, että koska minulla on masentuneisuutta, koska minulla on omat traumani kokemukseni elämässä, niiden kanssa on toisinaan tosi tahmeita diilata eteenpäin ja yrittää opetella johonkin aktiivisempaa elämänmallia. Vaikka sitä mä haluan. Mä haluan urheilla hulluna viikoittain. Mä haluan löytää oma yhteisöni. Mä haluan pidemmällä kun katsotaan elämää, niin löytää kumppani ja olla joskus isä ja tämmöisiä perusjuttuja. Mutta ne on hyvin kaukaisia juttuja. Se olisi ihan kiva, että kykenisi pitämään kiinni. Ja itse asiassa kun mä sanon noin, niin se tuntuu jopa vähän toksiselta ajatukselta, että pitäisi jotenkin pitää kiinni friendisuhteista, koska kyllä ne ystävyys- ja kaverisuhteet säilyy, jos on säilyäkseen. Mutta totta kai ne samalla myöskin vaatii minulta itseltänikin efforttia. Mä oon melkein niin 100% aina valmis lähteä spontaanisti johonkin sosiaalisiin meininkeihin mukaan. Mä olen valmis semmoiseen. Ei siinä mitään. Mutta mä en oikein pyöritä sitä palloa. Mä en oikein itse laita siihen voimaa lisää mukaan. Että siihen tulisi kovempi vauhti. Jos se jotenkin tulisi kierroksia enemmän ja enemmän. Mut tähän loppuun yritän olla kaikesta huolimatta ylpeä itsestäni. Ja sitä pitää vaan tehdä parhaansa kaiken suhteen. Ei silleen muuten oikein voi elämässään mitään. Sitten tapahtuu asioita, jos on tapahtuakseen. Ja kyllähän se, että tapahtuu elämässä myöskin ihania asioita, vaatii tuuria toisinaan. Ja se, että mä joskus täällä iltapäivän 5-6 tällä kampuksella kuluta aikaa, niin enkä mene tekemään kotiin ruokaa tai chillaamaan pitkän päivän jälkeen. Taataan pakoilua. Ja eihän mä nyt ihan rehellisiä olla, jos ihan rehellisiä ollaan, niin
ei se mitä mun loppupäiväohjelma on, eli kodin ylläpitoa ja ruoantekoa, niin ei se tosiaankaan ole sitä, mitä mä tällä hetkellä haluaisin. Mutta jotenkin mä koen vaan, että ei ole muuta. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Että ei kantaisi yrittää. Mikä tuntuu tosi kummalliselta itse asiassa, kun sen sanoo noin ääneen. Se, että milloin mä viimeksi on ollut ehdottanut jollekin ihmiselle yhteistekemissä ajanviettoa. Mä en edes muista. Siitä voi olla useita kuukausia. Ja musta tuntuu, että mun jutut pyörii nyt kehää. Musta tuntuu, että on hyvä lopettaa tähän. In the end, kaiken ytimenä on se, että tunnepuolella mä koen edelleen, mä oon rikki, mä työstän näitä juttuja, mutta tällä hetkellä mä koen vielä olevani kaikissa ihmissuhteissa, kaikissa porukoissa aika mitätön. Ikään kuin semmonen, en A-luokkaa, en B-luokkaa, mutta C-luokkaa. Semmonen varatyyppi. Että jos ei ole muuta vaihtoehtoa, niin sit se on minä. Kaikissa sosiaalisissa ympyröissä ja suhteissa. Kyse ei ole siitä, että mä haluaisin olla jollekin ihmiselle ykkönen. En usko ainakaan näin, ei tunnu siltä. Mutta ehkä kyse on siitä, että mä en enää vertailisi. Että mä en enää katsoisi vierestä somen välityksellä tai jossain tapahtumassa vaikka. Kävisi semmoista välitöntä vertailua. Että oi vitsit kun tuolla mun friendillä ja toisella bondaa noin hyvin. Että vitsit niillä luistaa juttu selvästi. Ei meillä ole niinku mitään tuollaista meidän välillä. Pitääpä se olla. Se bondaus voi olla monen tyyppistä. Siinä ihmissuhteessa voi olla muita merkittäviä elementtejä kuin vaikkapa huumori tai puheliaisuus. Mä itse en ole kovin puhelias tyyppi useinkaan ihmisten kanssa. Ellei sitten kyse ole kahdenkeskisestä ajanvietosta ja siitä, että sitä aikaa nimenomaan on ja että sitä tilaa on ja se ympäristö on vähän otollinen, että se ei ole niin täynnä muita ihmisiä kuuloetäisyydellä. Silloin mä oon elementissä, niin silloin mä myöskin avaudun aika luonnostaan. Ja ehkä mä lähden tätä viikkoa viemään eteenpäin vaan sillä asenteella, että hei, mä annan itsestäni parhaimman irti. Mä myöskin aikataulutan mun elämää. Mä haaveilen. Mä pysähdyn nimenomaan miettimään, että mitä ihanaa sitä voisi tehdä vapaa-ajalla, jota on tälläkin viikolla paljon olemassa. Et siitä se lähtee. Ja jos me pysähdyn tässä kohtaa miettimään, että millaista sosiaalista meininkiä mä haluan tällä viikolla. Kyllä mä haluan hengata. One by one. Kahden kesken. Ihan vaan jonkun friendin kanssa. En tarkemmin, välttämättä kenenkään erityisemmin. Mutta on mulla vaihtoehtoja. On mulla hyvä tilanne sen saralla. Kyllä joltain liikenee aikaa. Mutta onko kyse siitä jonkinlaista ylpeydestä myöskin mulla itselläni? Onko kyse siitä, että mä en haluaisi jotenkin nöyrtyä ja olla se, joka osoittaa kiinnostuksensa, halunsa viettää toisenkaan aikaa? Taitaa olla. Ja se on kummallista. Että mä näen se jotenkin kielteisessä valossa. Tuollaisten asioiden osoittamisen toiselle. Mutta ehkä mä pystyn yhdistämään sen helposti siihen ulkopuolisuuden traumaa, tunnelukkoa. Siihen, että pelottaa näköjään aika pirusti. Osoittaa rakkautta tai välittämistä, tommosia juttuja tärkeille ihmisille. Että kyllä ne on vaikeita juttuja sanoa ääneen. Kyllä ne on vaikeita sanoa, että hei, sä oot mulle rakas, sä oot mulle tärkeä. Tai sä merkkaat
tällä tavoin mulle jotain. Semmoisia avautumisia. Puoli tuntia tähän näköjään hurahti ja ihan tärkeitä. Tämmöistä elämän ydintä. Mä haluan nauttia mun lifeista. Mä haluan nauraa enemmän. Mä haluan kohdata ihmisiä. Mä haluan näyttää mun haavoittuvuutta ja itseäni niin kuin kokonaisvaltaisesti ihmisille. Mä haluan kokea yhdessä ja mä haluan vaan elää. Mä haluan, että on vastapainoa tämän kaiken puisevan työlään arkisisällön ohella. Koska eikö elämän eliksiiri, eikö se tavallaan yksi hyvin tyypillinen syy elämiselle ole, että jakaa sitä muiden ihmisten kanssa. Että on jotain unohtamatonta, että on jotain storin tynkää, kerrottavaa vanhemmalla iällä. Ja mulla on täyt mahkut siihen. Mulla on jalat, minä liikkuu. Mulla on jonkin verran rahaa. Mulla on aivot. Ei oikeastaan ei mitään tekosyytä. Ei ole olemassa mitään tekosyytä eikä syytä eikä mitään silleen, ettenkö mä vois lähteä kohti niitä juttuja, joita mä haluan saada osaksi mun arkea. Eli huomenna meitsi menee pelaamaan sählysäpää. Tänne olisi haluttanut mennä pelaa sulista, mutta se on liikaa. Mä tarvitsen safkaa. Mä tarvitsen leputusta. Ei sillä, en mä mitenkään oikeasti väsyksissä kovin paljon ole. Mä olen vaan vähän tympääntynyt. Eikä ihan vähäkään vaan. Mä oon tosi paljon tympääntynyt yksinäisyyteen. Varsinkin kun mä tiedostan, että se on täysin kiinni vaan minusta itsestäni. Eivät ihmiset karta minua, eivät ihmiset tarkoituksella ole etäällä minusta. Mä teen se itse, useimmiten tajuamattani. Siten, että mä en indikoi ihan yksinkertaisia asioita ääneen muille. Mutta tänä vuonna jo, eletään kuitenkin vasta tammikuuta, on tapahtunut, kun mä oon tänne opiskelupaikkakunnalle palannut, niin tapahtunut yllättäviä sosiaalisiin juttuihin liittyviä tilanteita ja kokemuksia. Ja mä oon niistä kiitollinen, mä keskityn noihin ja ne ovat mulle esimerkkejä, että hei, kun menee vaan rohkeasti kohti vähän ennakkojännittäviä tilanteita, jos näkee kuitenkin paljon potentiaalia ja hyvää, niin se usein myöskin toteutuu sillä tavoin. Se jännitys kääntyykin onneksi. Ja ei vaan tähän muuta. Nämä sanoin hyvä lähteä meikäläisen jatkamaan päivääni ja siis hypätä tuon bussiin, kuunnella jotain kivaa musaa ja pitää sitä kaupassa käy ostaa jotain safkaa, että saa tehtyä sitä safkaa ja bää ja vähän maitoa ohen ja saa juotu päivittäiset kaakaot naamariin ja tätä on kuitenkin iltaa jäljellä, niin miksi sitä käyttäisi kotosallakin vähän kouluprojektien ideointiin. Kuitenkin tänään koin, että mä annoin liian vähän itsestäni siihen projektiin. Mä olin hieman lukossa jotenkin tuossa päiväseltään. Mä oikein tiedän mitä tehdä, mihin keskittyä siinä projektin alkuvaiheessa. Koin, että mut teki enemmän kuin minä, niin mä käytän nyt sitä arvokasta vapaa-aikaani hieman, mutta tehokkaasti. Siihen, että mä edistän jotain. Että mä tuon oma osuuteni. Mutta siinä on myöskin
mun persoonaa ja minua mukana siinä lopullisessa projektissa. Hyviä sanoja, järkevää puhetta, jee, ja en mä tiedä. Kaikesta huolimatta mä oon onnekkaassa asemassa ja mä oon asemassa, joka mahdollistaa paljon kaiken kokeilua ja riskien ottamistakin. Ja en mä tiedä. En mä tiedä mitä sanoa. Kuinka pitkään mä jatkan tätä kiusallista loppupuhetta? Kuinka pitkään mä tuijotan teet katsojia silmiin? Välillä pälyilen tohon kameraan. No, ehkä mä lopetan tämän teidän vaivaannuttamiseen ja nähdään ensi videon parissa. Kyllä mä tän julkiseksi puttaan ja luon tätä videoa varten pelkästään uuden kanavan. Katsotaan, jos tää vaikka breikkaisi. Jos tää vaikka menisi läpi. Jos tää vaikka tavoittaisi jotain tuttuja, jotain frendejä. Taisi aika erikoinen tapa tuo ilmi. Hyvin niin kuin ajankohtainen ja henkilökohtainen ongelma meikäni elämästä. Mutta kun mä en sitä uskalla face to face sanoa, ottaa puheeksi, avautua tästä mun läheisille täällä. Koska mä näen sen huomion hakemisena, säälittävänä toimintana. Mutta mä näen sen kielteisenä varmasti sen takia, koska jotenkin mä oon kasvanut lapsena ja nuorena siihen uskoon, että itselle ei pidä vaatia liikaa hyvää. Ei pidä olla liian itsekeskeinen. Vaan pitää olla huomioon ottavainen. Mr. Nice Guy. Ja Mr. Nice Guysta puheen ollen, siitä mä yritän erkaantua koko ajan enemmän ja enemmän. Koska mä ansaitsen. Ja sinä, juuri sinä ihminen, myöskin ansaitset omassa elämässäsi hyviä juttuja, kunhan sä et ole kusipää. Ciao. Nähdään joskus. Ehkä. Toivottavasti ei, vai joo. Ken tietää. Moi.